vähän tuohon satana korttuun. Vittu kippaa vähän. Ollaan yhtään. Sitten kun yritin eilen niitä, että nyt maahan tai kun ollaan, niin vittu. Timo! Tuu! Tule! Mä kuvaan vähän eri paikasta, mä kuvaan suokin. Se on vittu, se jää mennyt. Korttia. Timo hätäili, ei saatu sinua. Hyvä. Sinun kameraasi ollenkaan. Saatanan kusi mulla vielä heitä. Hyvä hei. Pitäis vähän Johnille kato saada sitä vähän äkistä kuinka vähän päin vittua me heität. Tällä kameralla kyllä mennään erottaa meitä kiekkoja.